Joo, tosiaan tultiin viime yönä, olisiko ollut yhden maissa tähän leiripaikalle, ja sitten keiteltiin tuossa kaakaot ja tehtiin toi nuotioriikki tuohon ja pystytettiin teltat ja syötiin tosiaan. Ja kello olikin sitten 5:30 ennen kuin päästiin maata. Mä heräsin joskus vartin yli 10 ja Jami heräsi 12 jälkeen pikkasen. Nyt kello on varmaan jotakin 2 todennäköisesti, en mä ois kattonut kelloa. Tänään nyt olisi tarkoitus päästä sitten sinne, mikähän se nyt oli sitten se autiotupa, jos sinne päästäisi, niin sitten jäi se näin huomiselle, kun patikointi autolle ja lähdetään pois. Pois päin. Joo, tää oli tää lammikko. Mulla on ollut tuolla onget järvessä aamusta asti, ei siellä ole mitään eloa. Jotakin satanan toukkia siellä pyörii, ei mitään muuta. Ei kannata tulla. Ei oo kalaa. Hieno paikka kyllä. No, pitää yrittää vielä kuvata tuota kivihelvettiä, jos me päästään tonne, tai kun me mennään tonne rantaan, niin saatte nähdä minkälaista louhikkoa se on. Mut ei mitään, me jatketaan tässä hommia. Palataan astiolle. No niin, leirit on purettu. Ei muuta kuin kohti uutta kivihelvettiä. Meinaatko sieltä? Selvä. Ei muuta kuin vetoja. Joo. Pääseekö siitä? Onko tää nyt aina vai sitä pahtareikäjärä? Mitä vittua tää? Ei tää voi olla. Tää katto. Mistä vitusta sä meni? Se on näin. Tää ota nyt. Pätsikotajärvi, 350 metriä tuonne päin. Tällaista polkua. Tiedän menisikö täällä polku, mutta ei me ainakaan löydetty mitään. Vitun paarma. Ei kiva. Sä meet koko ajan enemmän ja enemmän oikealle.
Ei. Ei mitään. Olisiko tuolla polku? En tiedä, tuo vetää taas aivan hulluna meidän. No edessä näkyy jo vissiin järvi. Vittu ku täällä on kuuma. Pätsikota järvi. Itä päätyy. Aika kivikko. Näkyy mitä aurinkoa vastaan. Aika hieno paikka. Täällä on poljettu vähän enemmän meidän. Onko noin syvä? No, siellä on porukkaa telttailemassa. Eikö tästä pääsis mennä tällä vähän kauempaa? Oho, olis se kivi alla. Eikö se joku puu? Rupes kengät painamaan, viitin kun vedäsin sieltä läpi vai sieltä vedestä. Hiekka tarttuu nyt kenkään. Mennäänkö me polkua pitkin? Menee minne menee. Näillä eväillä. Hitaita vetoja nyt, justihin syöttiin. Ei oikein jaksa paljon. Missä jos kaikki kivet on? Eikö me ollakaan enää vätsärit? Tää on melkein niinku pururadalla vetä. No niin, Sollomusjärven autiotupa. Aika hiljaisen näköistä. Olihan taas puskemista tuolla meni polkuja ristiin ja rastiin. Ei osuttu oikein se millään. Ei oo ketään. Jonkun vapapussi on jäänyt siihen. Pihalla.
No joo, ei päästy autiotupaan sisälle. Siellä oli jotakin kalastajakavereita jo nukkumassa, mutta eipä sen puoleen. Ei meillä ollut tarkoitus jäädäkään siihen. Mä soitin jo tossa meille mökiin. Päästään vielä, ei nyt varmaan tämän vuorokauden puolella, mutta yöllä kumminkin saunomaan. Tässä nyt viimeiset 6 kilsaa todennäköisesti, jos kartta pitää paikkansa. Saatana, mikä ylämäki heti alku. No joo, näillä mennään. Loppuvedot. Se siitä helposta mönkkäriurasta. Oi. Litsi, litsi. Kyllä on tultu lujaa. Oi saatana. Nämä pleksitkin aivan. Ei uudus, mutta hiestä märkä. Mä näen mitä. No ei mitään. Last mile. No niin, viimeiset metrit. Jami jo hiihtää. Tuossa on saatana manikiikka. Mikä sinne meni? Ai joo. Se on kuin karsina. Joo, olipahan reissu. Varsinkin tämä viimeinen pätkä nyt tultiin, niin päätettiin, että lähdetään jo kotiin päin. Että ei pysäytä enää, tai ei pidetä enää yöksi tänne. Jaha, jäätiinkö jumiin? Mitä kun täällä ottaa kiinnikin? Kotona olla. Kukas siellä on? Kuka? Ai. Sitten Ers hypännyt. Terve.